Mä tänään Nitunkaan, tää niinku mun kaverinkaan, tehdään Roblox Brookhavenissa pyjamaparty. Elikkä nyt mä esitellään, miten me koristeltiin tää meidän huone. Sitten näin. Sitten tässä meidän tietokone, eikö siis niin täällä on telkkari, sitten tässä meidän PlayStationit ja kaiket. Tässä nyt on kuva, mäkin laitan kohta sen viereen. Sitten tässä meidän tämmönen TikTok-kuvausjuttu. Sitten tässä meidän herkut, joo. Niin, TikTokiin ja YouTubeen. Sitten tässä meidän tämmönen laptop. Sitten tässä meidän tämmönen Roblox tämmönen pelijuttu. Sitten tässä on tämmönen juttelujuttu. Sitten tässä on tämmönen tämä pelikone. Sitten tässä on tämmönen peili, missä on tämän kaapin sisällä meidän vaatteita. Ja tämän kaapin sisällä. Et joo, tämmönen. No niin, siis. Niin. Mut Kamu. Syödäänkö eka herkut, kun tuon telkkariin ja sit mennään nukkumaan? Niin, mennään. Mä tuon alakerrasta meille jotain vettä, koska jano juoma. Joo, mä menen hakemaan. No niin, mä löysin sen vedenkin. Tässä näin. Saadaanpas nää kiinni. Mikä se ääni oli? Täältä alhaalta tuli jotain ääneä. No, en mä nyt välitä siitä. Varmaan joku pieni kissa siellä ulkona. Niin. No niin, mä hain nää vedet. Tossa sulla 1. Oota, mä voin valitse, minkä elokuvan mä voin katsoa. Ootas. Joo, en usko. Ei vessasta voi tulla ääniä. Niin. Ei Grinch ole olemassa. En usko. Mut joo, mä valitsen jonkun elokuvan meille. No niin, mene istumaan nyt. No. Okei. Minkä elokuvan voisin valita? On aika paljon. Hei, tää poliisi-elokuva on se uusi elokuva. Tää on ihan sairaan pelottava. Katsotaan montaksi vuotiaalle tää on. Alle 18. No, on se kyllä hyvä. Tai pitäisikö katsoa Squid Game? No niin, mä ottaisin nyt tän poliisi Squid Gamein. Mitä? Mitä sä soitit sit mulle?
silloin kun mä jossain välissä jätin sen mun auton avaimet sinne kotiin, niin mä muistan, minne mä jätin teille sen, mutta voit sä tulla hakea ne, koska siis... Ja vielä jotain, voit sä hakea vielä semmoisen pompulan, koska mun tukka vähän auki. Moikka. Oh my god. Come on vähän joskus höpsö, mut juup. Mut juup. Juupiduup. Minä se tulee? Me alakertaa sillä aikaa. Mikä ääni se oli? Mikä ääni se oli? Mua rupeaa valottaa. Mene vessaan. Oho, pesetäänpäs kädet. Mikä se oli? Nyt. Mikä ääni se oli? No, varmaan oven ääni yrittää niitä kyllä sieltä tulla. Eiks mä aika hieno? Haluan vähän meikkaa. Missä on meikkatavarat? Täällä ne löytyy. No niin, harjoittu. Milloin se niitä tulee? Se on, että sillä kestää, mutta se on... Mä menen alakertaa. Mikä se oli? Kenen kilju se oli? Nyt. Mikä se oli? Pitäisikö soittaa Jonitulle? Pytetet. Hyvä, missä sä jäit? Eikö täällä taustalla tulee ääniä? Ihan kovia ääniä, mua pelottaa. Okei, hei nyt. Niitu. Mä menen alakertaan vähän. Älä tule, jää sinne. Mikä se oli? Niitu. Niitu, täällä taustalla on joku vihreä asuneen tyyppä, joka on täällä. Täällä on joku vihreä asuneen tyyppä. Et oikeasti tajua. Missä? Mitä? Okei, missä sä oot? Mennään. Laitetaanpas vessan ovi lukkoon. Mä laitan vessan oven lukkoon. Mitä mä teen? Oh my god, se niituu, mitä mä teen? Niitu,
Oikeesti, jätit sä maatella yksin? Uskos sua. Niin, mutta ota mutkin sinne mukaan. Mä pääsen täältä talosta. Mä laitoin mun tän oven tän vessan oven lukkoon. Mä oon täällä silmässä. Mä pelottaako se tuossa oven edessä? Ai lähti. Pitäisikö mä avaa ovi? Okei, no niin. Mä avaan nyt oven. Kamu. Missä mä oon? Kamui. Joo. Tuu, mennään nukkuun. Varmaan se on joku mielikuvitus tai joku semmoinen. Ja. Okei, mä nukun. Mikä se oli? Ei, ovi on lukottu. Älä tuu. Et tule. Et tule. Ei. Kuka tuli vielä? En tiedä, mutta näin, se oli joku vihreä tyyppä. Mutta jos tykkäsitte meidän videosta, laikkikaa, seuratkaa ja laittakaa sinne sydän, jos tykkäsitte. Jos ei, niin älkää laittakaa mitään. Et joo, niin. Mut nähdään seuraavassa videossa. Jos tykkäsit ja seuratta, niin nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Laikki. Mut joo, oota siis mä teen samalla tavalla. Elikkä moikka!